Päivää taas. Mä tulin tähän seuraavalle savotalle. Täällä alkaa purkuhommi. Tää on tommonen pieni piharakennus. Sitten tuossa on tommonen pieni omakotitalo. Nuokka ne pitää pistää matalaksi tuosta ja ajella pois. Tältä näyttää tämä toinen puoli. Tämmönen pikkukämppä. Ne pitää alkaa katsoa, että miten se alkaa purkautumaan tämä. Tämä on tämmönen pieni piharakennus.